Eli tervetuloa tähän Steripolarin webinaariin. Meillä onkin toinen webinaari jo tänään. Eli mä olen Kati Granlund ja meillä on luennoitsijana tänään edelleenkin, kuten aamulla luennossa, niin oli Kirsi Saukkonen. Kirsi, kerro vähän vielä meille itsestäsi. Joo, mä oon oikeastaan suurimman osan työurastani toiminut infektioiden torjunnan alalla, eli vaihtelevasti yliopistolla ja sitten erilaisissa yrityksissä. Ja yrittänyt aina miettiä niin kuin erilaisia uusia menetelmiä ja tuotteita sinne käytännön työhön, joka parantaa asiakkaiden tilaa ja sitten myöskin helpottaa työntekijöiden päivittäistä työskentelyä. Kiitos. Ja tässäkin meillä on nyt tässä luonnon aikana sitten mahdollisuus laittaa noita kysymyksiä. Eli meille voi jättää kysymyksiä tuohon ja sitten myös chattia voi käyttää. Ja tuon luonnon lopuksi sitten Kirsi vastailee, jos tulee kysymyksiä, niin katsotaan niitä sitten. Mutta pääsetään Kirsi luennoimaan ja mä jaan tästä tämän esityksen, niin hetki vaan. No niin, ja tämä kakkososio sitten käsittelee yleisimpiä oikeastaan Suomessa käytettäviä desinfektioaineita ja niiden oikeellista käyttöä. Ja erilaisten tilojen hygienian tarkoituksenmukaisuus, niin siis kaikista tärkein asiahan on se, että tarvittavan tason saavuttaminen ja ylläpito. Et me yleensä aina niin kuin pyritään siihen, että se joku määrätty tila on tarvittavan hygieninen. Meidän ei tarvitse niin kuin aulatiloissa yrittää päästä leikkaussalien standardien mukaiseen hygieniatasoon, vaan aina niin kuin miettiä, että minkälainen se tila on, jossa me työskennellään, miten siellä työskennellään ja sitten minkälainen se hygienian taso pitäisi olla. Ja jaetaan nämä tämmöiset tasot esimerkiksi tämmöisiin, että puhutaan puhtaustasosta, jossa tärkeitä asioita on siisteys, turvallisuus ja viihtyisyys. Sitten on tämmöinen niin sanottu desinfektiotaso, hygienisyys, turvallisuus ja sitten tämmöinen steriilitaso, jossa on kirurgiset toimenpiteet, esimerkiksi vastustuskyvyttömät potilaat. Mä oon nyt laittanut siihen tämän ruoan valmistuksen, joka toki ei tietysti ole steriiliä, mutta ruoan valmistus niin kun on se pitää aina olla tämmöisellä niin sanotulla korkean tason desinfektiotasossa ja on myös esimerkiksi elintarviketeollisuusmaailmassahan on osittain tämmöisiä tiloja, joissa melkein steriilisti valmistetaan ruokaa. Ja tämmöisen tarvittavan tason saavuttamiseksi niin tarvitaan aina riittävät henkilöresurssit, oikeat menetelmät, työskentelytaivat, aineet ja välineet. Ja sitten se, että puhdistaminen on aina kaiken hygienisen ja steriilin toiminnan perusta. Et sehän lähtee tosiaan sieltä, että ensin me puhdistetaan joku tila, sen jälkeen me desinfioidaan se ja sitten sen jälkeen vielä tarvittaessa steriloidaan, jos näin pitää tehdä. Ja tämmöisellä hyvällä hygieniatasolla niin sillä vaikutetaan työturvallisuuteen, asiakas- kautta potilasturvallisuuteen, myöskin ympäristöturvallisuuteen ja ennen muuta antibiooteille vastustuskykyisten mikroobien määrän vähentämiseen. Ja uusi tartunta, tai uusi ei se nyt enää niin uusi ole, mutta 3 vuotta vanha tartuntatautilaki velvoittaa terveyspalveluja tuottavien yksiköiden johdon aina tähän, että pyritään ottamaan huomioon näitä asioita siinä hygieniatyöskentelyssä ja erilaisten menetelmien ja kemikaalien valinnassa. No, mitä sitten niin kuin puhdistumiselta edellytetään tai mitä tämmöinen puhdistumistapahtuma niin kuin edellyttää, niin meillä pitäisi yleensä aina olla jonkunlaista
kemiaa mukana, mekaniikkaa, lämpöä, aikaa. Eli jos ajatellaan niin kuin pintadesinfektiota, niin tuo kemia ja mekaniikka yleensä riittää melko pitkälle, mutta sitten jos me esimerkiksi mietitään tekstiilipesua, niin silloin myös lämpö ja aika on hyvin tärkeitä tekijöitä. Ja tätä ympyrää, mikä tässä on, niin kutsutaan semmoiseksi niin sanotuksi Sinnerin ympyräksi, jossa tosiaan nämä 2-4 tekijää aina pitää ottaa huomioon, kun lähdetään sitä puhdistumista miettimään. Ja tuossa kun just niin edellisessä slaidissa oli tämä, että kemia ja mekaniikka esimerkiksi tarvitaan tähän puhdistustapahtumaan, niin miksi pelkkä vesi ei sitten riitä tähän puhdistukseen? No, puhtaassa vedessä ei ole tämmöisiä niin sanottuja pinta-aktiivisia aineita, joita näissä puhdistus- ja desinfektioaineissa on. Ja esimerkiksi tensiidit, joita on paljon pyykinpesuaineissa, niin niiden tehtävänä on sitten toimia tämän lian irrotuksessa ja pois kuljettamisessa. Ja tämmöisellä jonisoidulla puhtaalla vedellä niin voi olla desinfiointitehoa, eli niin se voi kyllä tappaa jonkun verran mikrobeja, mutta sillä ei ole puhdistuskykyä, että sen puhdistuskyky on erittäin huono. Ja kun käytetään pelkkää vettä puhdistamisessa, niin se puhdistuminen saadaan silloin aikaan mekaniikalla, joka irrottaa lian pinnasta. Ja yleensä silloin, kun näitä tämmöisiä likaa irrottavia aineita, eli esimerkiksi näitä tensiideitä ei ole, niin me joudutaan käyttämään tosi paljon niin kuin enemmän sitä mekaniikkaa ja todella hartiasta irrottamaan sitä voimaa, että saadaan sitten pelkän mekaniikan avulla se lika irti. Ja sitten siinä on myöskin se, että tämä pelkässä vedessä, kun ei ole näitä pinta-aktiivisia aineita, niin ne eivät sido sitten näitä likapartikkeleita, eivätkä estä sen lian takaisin laskeutumista sille puhdistetulle pinnalle. Ja siitä sitten saattaa syntyä tämmöistä pinttymistä. Ja tuossa on ihan niin kuin kuvana kerrottu tämä, että miten tämä tensiidi toimii, tai tämä tämmöinen pinta-aktiivinen aine. Että niissä pinta-aktiivisissa aineissa on aina tämmöinen niin kuin pää ja häntä. Ja tämä häntä on semmoinen niin kuin hydrofobinen osa, eli tämmöinen vettä inhoava osa. Ja sitten se pallukka siinä tikkarissa, niin se on tämmöinen niin kuin vettä rakastava, eli tämmöinen hydrofiilinen osa. Ja jos esimerkiksi niin kuin pinnalla on likapartikkeli, niin silloin nämä vettä inhoavat tikut tarttuu siihen likapartikkeliin ja sitten taas nämä vettä rakastavat pallukat sojottaa sinne veteen päin. Ja ihan niin kuin ne tosiaan olisi semmoisia ilmapalloja, niin ne alkaa nostamaan sen likapartikkelin sitten pois siitä joko tekstiilistä tai kovalta pinnalta. Ja sitten kun ne saa sen likapartikkelin siitä irti, niin niitä tensiidejä tarttuu myös sinne partikkelin alle ja se estää sitten sen partikkelin tarttumisen takaisin siihen pintaan. Eli tällä lailla niin kuin toimii tämä puhdistuminen näiden pinta-aktiivisten aineiden avulla. Ja sitten nämä puhdistus- ja desinfektioaineet, niin nehän on aina kemikaaleja, toiset vahvempia, toiset vähän hellempiä, ja ne puhdistusaineet vähentää tehokkaasti likaa ja mikrobeja, mutta aina vaaditaan yleensä tätä mekaniikkaa, että vielä ei ole semmoista niin kuin puhdistus- tai desinfektioainetta keksitty, joka siinä ihan itseksensä sitten sen lian myöskin irrottaisi ilman mitään hankausta. Ja puhdistusaineethan eivät tapa mikrobeita, ne saattaa jonkun verran ehkä vähentää sen mekaniikan avulla, mutta sitten jos me halutaan ihan niin kuin aidosti tappaa niitä mikrobeita ja päästä niistä eroon, niin silloin meidän täytyy käyttää desinfektioaineita. Ja desinfektioaineethan sitten aina on vähän niin kuin vahvempia kemikaaleja, ne on haitallisempia käyttäjälle, asiakkaalle ja myöskin luonnolle. Ja tällöin me tietenkin niin kuin pyrimme aina siihen, että me käytettäisiin näitä tämmöisiä desinfektioaineita tai näitä kovia kemikaaleja mahdollisimman vähän. Ja
onkin puhuttu tämmöisestä niin sanotusta täsmädesinfektiosta. Eli että me pyrittäisiin niin paljon käyttämään tämmöisiä miedompia puhdistusaineita kuin vaan mahdollista, ja sitten vaan niissä erikoistilanteissa käytettäisiin desinfektioaineita, joissa niitä oikeasti tarvitaan. Eli esimerkiksi eritetahrojen poistossa, tai sitten kun meillä on niin kuin joku sanotaan nyt vaikka epidemiatilanne, tai joku norovirusinfektio tai joku tämmöinen. Että ei niin kuin aina ensimmäiseksi sitten mentäisi sinne desinfektioaineisiin, vaan pyrittäisiin niin kuin käyttämään näitä vähän miedompia aineita. Ja sitten se, mikä on tosi tärkeää näiden desinfektioaineiden käytössä, on se, että käyttöohje ja käyttöturvatiedote on aina, niin kuin, niihin on perehdyttävä ja perehdytettävä ja ennen käyttöä, ja ne pitää olla sitten myös helposti saatavilla. Et käyttöturvatiedotteessa on tietoa siitä tuotteesta, miten se vaikuttaa, miten se hävitetään, jos sattuu joku vahinko, niin mitä sitten tehdään. Ja yleensä niin kuin suomalaisilla toimijoilla nämä käyttöturvatiedotteet on tänä päivänä sähköisessä muodossa esimerkiksi heidän nettisivuillaan. Ja tämä on hyvin tärkeää niin kuin tietää, että minkä aineen kanssa on ollut tekemisissä, jos sattuu joku tämmöinen vahinko ja sitten joutuu lääkäriin, niin lääkäri pystyy sitten sen aineen perusteella miettimään vähän, että mitkä on jatkotoimenpiteet. No tuossa oli sitten myöskin aamusessiossa puhuttiin tästä vastustuskyvyn kehittymisestä mikrobeille, ja monesti kuulee sitä, että syntyykö näille desinfektioaineille vastustuskykyä. No yleensä ei synny, että se on hyvin harvinaista, ja se johtuu siitä, että verrattuna antibiootteihin, niin näitä desinfektioaineita käytetään todella korkeissa pitoisuuksissa. Eli me emme käytä desinfektioaineita tämmöisissä niin sanotuissa suboptimaalisissa pitoisuuksissa, niin kuin antibiootteja käytetään, eli semmoisissa, että me niin kuin pienillä annoksilla, jotka eivät meidän omaa elimistöä vahingoita, nautitaan esimerkiksi antibiootteja useamman päivän tai jopa viikkojen ajan. Desinfektioaineitahan käytetään yleensä niin kuin suuressa pitoisuudessa kerta, ja se käyttö on niin kuin tämmöistä hetkellistä, ja silloin niin kuin hetkellisellä, nopealla, muutaman minuutin käytöllä suurella annoksella niin päästään eroon näistä mikrobeista. Ja sitten, että pitääkö esimerkiksi desinfektioaineita vaihdella resistenssin kehittymisen välttämiseksi, niin ei pidä. Että silloin kun niitä käytetään oikein, niin tätä desinfektioaineresistenssiä kehittyy, niin kun sitä ei käytännössä pääse kehittymään. Että toistaiseksi tämmöisiä epidemioita, jotka olisi aiheutunut biosidiresistenttien kantojen välityksellä, niin niitä ei ole raportoitu ollenkaan. Ja se, että jos niin kuin tämmöistä ikään kuin vastustuskykyä pääsisi kehittymään, niin yleensä se johtuu niin kuin, tai se on aika pitkälle käyttäjästä, että tehdään väärin käyttölaimennuksia, että käyttölaimennukset on liian laimeita, jolloin silloin tämä desinfektioaineen määrä ei ole riittävä niin kuin pitämään niitä mikrobeja kurissa. Ja sitten toinen, mikä on tosi tärkeä asia, on nämä tämmöiset likaiset käyttölaimennusastiat. Eli että näitä käyttölaimennuspulloja, joihin se desinfektioaine, niin kuin se käyttölaimennus tehdään, niin niitä ei pestä, jolloin sitten sinne pulloihin pääsee kertymään tätä biofilmiä, ja niin kuin siinä aamuluennossa käytiin läpi sitä, että miten se biofilmi sitten edistää sitä vastustuskyvyn kehittymistä. Eli tämmöiset käyttölaimennusastiat niin pitää vähintään kerran viikossa pestä tämmöisessä desinfioivassa pesukoneessa, taikka sitten jos sellaista ei ole saatavilla, niin sitten pitää ihan mekaanisesti hangata sieltä pullon sisältä. No, tässä olikin tämä sama, mikä oli aamulla, että biofilmi lisää sitä resistenssiä, et en käy sitä nyt läpi. No, sitten
Yksi yleisimpiä desinfektioaineita, joita on käytetty jo vuosikymmeniä, on kloori. Erittäin tehokas mikrobiologisesti eritetahradesinfektioon ja erityistilanteisiin, esimerkiksi noroviruksiin tai sitten itiöiden poistoon, niin 1000 ppm. Se tuhoaa mikrobin kuorikerroksen ja perimäaineen tosi tehokkaasti, ja sen takia klooria onkin paljon käytetty tämmöisissä esimerkiksi niin kuin DNA-laboratorioissa ja sellaisissa, jolloin pinnoilta pystytään niin kuin tuhoamaan tämmöiset häiritsevät perimäainekset, eli saadaan sitten sitä vierasta DNAta tai RNAta pois sieltä pinnoilta. Mutta sitten käyttäjälle se ei sinänsä niin kuin ole kauhean miellyttävää, että varsinkin tuommoisissa isoissa pitoisuuksissa niin se ärsyttää hengitysteitä ja limakalvoja. Ja jos nyt ajatellaan esimerkiksi niin kuin terveydenhuoltoa, niin potilashan ei koskaan joudu siellä altistustilanteessa olemaan hirveän pitkiä aikoja, mutta sitten taas niin kuin työntekijä, esimerkiksi laitoshuoltaja, niin tekee jopa vuosia näiden aineiden kanssa työtä, ja kloori on varsin niin kuin herkistävä aine. Plus sitten se, että tämmöisenä korkeana pitoisuuksena se myöskin kuluttaa pintoja, että se on aika tämmöinen ei niinkään pintaystävällinen, ja sitten ja mitä enemmän ne pinnat sitten kuluu ja vahingoittuu, niin sitä enemmän niihin sitten taas kiinnittyy sitä likaa ja mikrobeita. Ja nythän kloori on esimerkiksi Hollannissa kokonaan kielletty desinfektioaineena, että he on ottanut jo sitten ihan muita aineita käyttöön just näistä edellisistä syistä johtuen. Alkoholeja käytetään Suomessa tosi paljon, ja niiden tämä desinfektioteho perustuu tähän mikrobien rasvaliukoisuuteen, proteiinin denaturaatioon ja sitten sitä kautta näiden entsyymien toiminnan estämiseen. Ja yleensä desinfektiossa sanotaan, että niin käsien kuin pintojenkin, niin alkoholin vaikutusaika on sen kuivumisaika. Ja sitten terveydenhuollossa niin yleisimmät desinfektioaineet on etanolit, isopropanoli ja N-propanoli. Suomessa ehdottomasti etanoli on kaikista käytetyin. Ja sitten joskus voi olla, että olette kuulleet puhuttavan tämmöisestä pesevästä alkoholista. Se tarkoittaa sitä, että alkoholiin on lisätty pinta-aktiivista ainetta. Ja pinta-aktiivisten aineiden tehtävähän oli se lian irrottaminen, koska jos me käytetään puhdasta alkoholia, niin se ei pysty irrottamaan likaa pinnoilta, vaan se päinvastoin niin kuin kiinnittää lian entistä tiukemmin pintoihin. Jos esimerkiksi niin kuin puhtaalla alkoholilla yrittää pestä kuivettunutta veritahraa, niin se ei kyllä varmasti lähde siitä pinnasta irti. Et alkoholeihin saatetaan lisätä sitten tämmöistä ihan niin kuin pesevää ainetta, tensidiä tai kvattia, jolla saadaan sitten niin kuin ehdottomasti tehokkaampi desinfektioaine. Eli aineeseen tulee sitten niin kuin tämä puhdistusominaisuus plus sitten hyvä desinfektio-ominaisuus. Ja alkoholit on semmoisia ihan tehokkaita desinfektioaineita, eivät kuitenkaan esimerkiksi niin tehokkaita kuin kloori. Ja se tappaa, voi sanoa, lähes kaikkia bakteereita, useimpia viruksia. Eli viruksista nämä norovirustyyppiset ei hirveän. Kyllä ne alkoholiin kuolee, mutta ne on pikkusen vastustuskykyisempiä kuin esimerkiksi vaikka korona tai influenssavirus. Ja se, mikä pitää sitten muistaa, niin alkoholit eivät ollenkaan tuhoa bakteerien itiöitä, että niihin ne ei vaikuta tai eivät pysty niin kuin vaikuttamaan. No, sitten on nämä tämmöiset pinta-aktiiviset aineet, eli puhutaan kvateista. Niiden nimi on kemiallisesti tämmöinen kuin kvaternääriset ammoniumkloridipohjaiset tuotteet. Koska ne on pinta-aktiivisia aineita, niillä on erittäin hyvä lianpoistokyky. Ne on ehkä luokiteltavissa tämmöiseen alkoholiin, eli semmoisia keskitason mikrobien tappajia, eivät tehoa itiöihin, eivätkä joihinkin viruksiin. Näistä kvateista on kyllä niin kuin nykyään tehty myös semmoisia versioita, joilla on näitä
itiöitä tappavia, eli sporisidisiä ja myöskin korkeamman tason virusidisia vaikutuksia. Ne on erittäin materiaalimyötäisiä, ne ei oikeastaan ollenkaan vahingoita pintoja, ja liuosmaisina niitä on, niiden pääkäyttö Suomessa on tuolla hammashuollossa. Ja sitten taas humaniterveydenhuollossa käytettävissä pintadesinfektiopyyhkeissä, niin niissä on ne sisältää usein näitä kvatteja. Ja ne on myös rasvaliuottimia, eli kuten alkoholikin, että ne tuhoaa sen mikrobisolun rasvakuoren ja sitten näin hajottaa sen mikrobin ja tekee toimintakyvyttömäksi. Sitten puhutaan tämmöisistä hapettajista, johon esimerkiksi niin kuin vetyperoksidi kuuluu. Ja vetyperoksidia käytetään liuosmaisena ja kaasuna pintojen ja huonetilojen desinfektioon. Vetyperoksidi ei ollenkaan ole niin kuin uusi aine tässä desinfektiossa, että sitä käytettiin hyvin paljon jo 100 vuotta sitten ihan pintadesinfektioon, ihon desinfektioon ja jopa vesien ja elintarvikkeiden desinfektiossa. Pintadesinfektiossa se jäi vähän kloorin jalkoihin sitten, kun kloori tuli markkinoille ja kloorin valmistuskustannukset olivat hyvin paljon matalammat kuin vetyperoksidin. Mutta nyt sitten taas, kun kloori alkaa mennä vähän niin kuin, tai kloorilla on mennyt vähän alamäkeen, niin sitten vetyperoksidi on tullut osittain korvaamaan tämmöisenä korkean tason desinfektioaineena klooria. Se ei yleensä ärsytä hengitysteitä eikä allergisoi. Se sopii myös pehmeiden ja huokoisten pintojen desinfektioon, varsinkin kaasumaisena. Ja siitä ei jää mitään jäämiä, kemiallisia jäämiä pinnoille, koska se hajoaa vedeksi ja hapeksi. Koska veden kemiallinen kaavahan on H2O ja sitten taas tämän vetyperoksidin kemiallinen kaava on H2O2, eli siinä on niin kuin yksi happi enemmän kuin vedessä. Ja kun se kohtaa pinnan, tämä vetyperoksidi, niin silloin se hajoaa happimolekyyleiksi ja vesimolekyyleiksi. Eli siitä ei jää sitten mitään tämmöistä niin kuin ympäristölle vaarallista jäämää, eikä myöskään niin kuin sinne pinnoille sitten mitään kemiallista jäämää, joka pitäisi sitten aina aika ajoin neutralisoida. Myös peretikkohappoa käytetään desinfektioaineena. Se on hyvin, hyvin tehokas, mutta nyt niin kuin lääketieteen sekä ihmis- että eläinlääketieteen ei juurikaan käytetä, koska siinä on hyvin vahva tämmöinen etikan haju ja se usein niin kuin sitten häiritsee siinä peretikkohapossa, mutta sitä löytyy esimerkiksi niin kuin tämmöisten vetyperoksidituotteiden tämmöisenä lisätehoaineena pienissä määrissä, mutta ei nyt mitenkään hirveän yleinen tuote ole. Ja sitten tuossa oli nyt nuo yleisimmät desinfektioaineet ja sitten mä käyn läpi tässä nyt Steripolaryn tarjoamat pintahygienian ylläpitoon sopivat tuotteet. Et meillähän nämä on niin kuin etupäässä tällaisessa pyyhemuodossa, kertakäyttöpyyhemuodossa ja tämä vihreä Apovibe, niin se on tämmöinen puhdistuspyyhe, eli siinä ei ole desinfektiotehoa, mutta hyvälaatuisena niin kuin materiaalinen, niin se irrottaa hyvin sitä likaa ja sitten estää sen bakteerien leviämisen. Sitten meillä on tämmöinen niin sanottu keltainen pyyhe, eli Triamin desinfektiopyyhe. Puhutaan ehkä tämmöisestä keskitason desinfektiosta. Tällä ei ole itiötehoa eikä myöskään näiden proteiinikuorellisten viruksiin teho on semmoinen ehkä keskinkertainen. Mutta muut kaikki bakteerit ja sitten esimerkiksi niin kuin nämä rasvavaipalliset virukset, kuten korona ja influenssa, niin tällä pyyhkeellä hyvin taintuu. Ja tämä pyyhe on myös CE-merkitty, jos tarvitaan sellaiseen käyttöön esimerkiksi leikkaussaleihin tai
tai näin poispäin. Ja sitten tätä pyyhettä saa meiltä myös semmoisena niin kuin ei CE-merkittynä, jos käyttötarkoitus on vain pelkkä pintadesinfektio. No, sitten on tämmöinen korkean tason desinfektiopyyhe, eli niin sanottu punainen Apovipe. Ja tämä on nimenomaan sellainen kvattipyyhe, joka on sitten myös itiö ja kaikkien virusten tappoon sopiva. Eli tätä kvattia on boostattu sen verran, että saadaan se niin kuin nostettua sitten sinne korkean desinfektiotuotteiden luokkaan. Ja voidaan käyttää ihan kaikilla pinnoilla, että ei vahingoita mitään pintoja, niin kuin ei toi keltainen pyyhekään. Ja sitten meillä on ihan tämmöinen uutuuspyyhe, eli vetyperoksidiin perustuva Saniswiss S1, ja tämä on korkean tason desinfektiotasolle yltävä desinfektiopyyhe, tuhoaa itiöitä ja sitten kaikkia viruksia. Ja tämä on tosiaan niin kuin kiva, siitä ei jää kemikaalijäämiä pinnoille, se ei myöskään niin kuin millään lailla vaahtoa käytössä ja on miellyttävän tuoksunen ja tehoaa tosiaan esimerkiksi niin kuin vaikka veritahrojen pyyhintään, vaikka ne olisi vähän kuivahtanutkin, että vetyperoksidilla on hyvä tämmöinen niin kuin likaan tunkeutuva eli penetroituva kyky. Eli tässä oli niin kuin tämä osio 2, ja jos siellä on jotain kysymyksiä, niin mielelläni vastaan. Ja niin kuin tuossa eka-osiossakin, että jos ei nyt tule mieleen mitään, niin sinne Steripolarin web-sivuille voi sitten laittaa näitä kysymyksiä, ja ne sieltä mullekin kyllä välitetään ja voidaan sitten myöhemmin laittaa. Kiitoksia. Joo. Kiitoksia.